Me elämme hyvin tuollaista kohti käyvää ja merkillistä aikaa. Täytyy sanoa, että aina kuulee uutisia ympäriltä, että mitä tässä nyt oikein on tapahtumassa. Kun kaikki hajoaa ympäriltä ja se, mihin ollaan totuttu, niin se katoaa. Ja kyllä minäkin olen jossain vaiheessa itse ollut samojen asioiden ääressä aivan, kipuillut synkästi ja kovasti. Mutta sitten ajattelin tällä tavalla, että kyllä Jumalan sanan täytyy kertoa tästäkin ajasta, missä me nyt eletään. Ei Jumalalla ole sormisuussa, hänen lamppunsa on yhtä kirkas ja hänen valkeus meidän teillämme. Ja nyt täytyy sanoa tällä tavalla, että katselen Jumalan sanasta tänä päivänä sellaista asiaa, joka kätkeytyy tähän aikaan juuri, jossa me eletään. Tämä aika on sen tähden moninainen, että moni Raamatun kirjoitus toteutuu meidän silmiemme edessä. Me emme tajua sitä täysin. Ja monet profeetiat, jotka ovat profetoineet tästä samasta asiasta ja ajasta ja hetkistä, niin ne lyövät yhteen tänä päivänä. Ja se käytännön elämässä samaan aikaan toteutuu meidän edessämme, niin se jollain tavalla sekoittaa. Emme voi jaksaa ottaa vastaan ja ymmärtää sitä totuutta, mitä on tapahtumassa. Hän lähtisi liikkeelle sellaisella ajatuksella, kun me tunnemme kaikki Niilo Ylivainion menneen Herran palvelijaan jo kotona olevan perille päässeen. Hän näki märjylaisia ilmestyksiä ja toi niitä esille. Se vankkurit ovat eräs kaikkein tunnetun, mitä hän jätti jälkeensä. Mutta sen lisäksi on sellainen ilmestysprofeetia, joka on tuohon kakkoskirjaan, niin olen kirjoittanut myöskin. Se on sellainen, että siinä on ensiksikin kuva leikkuu puimurista. Sitten on rukoushuone sillä taustalla ja rukoushuoneen pihalla on puitu viljakasa. Ja kun Niilo näki tämän ilmestysnäyn, niin hän katseli sitä viljakasaa ja ihmetteli sitä viljakasaa, kun kaikki on sekaisin. Siellä on vilja, aito vilja, siellä on roskat ja siellä on kaikki sekaisin. Hän kysyi Jumalalta, onko tämä kasa puitava uudelleen. Niin Jumala sanoi hänelle, että minä puhdistan puimatantereeni. Ja muuta vastausta hän ei enää saanut. Nyt me olemme juuri siinä tilanteessa, Jumala puhdistaa puimatannertaan. Jumalan kirjoitukset toteutuvat meidän silmiemme edessä ja tämä on se, tekee sellaisen tilanteen, että me olemme joskus vähän pallohukassa näissä asioissa. Mutta se, mistä Raamattu kirjoittaa näiden asioiden yhteydessä, niin lähtisi liikkeelle Paavalin toinen kirja tessalonikalaisille, sen toisesta luvusta, ihan jakeesta 7 ja jakeeseen 15 asti. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteolla ja ihmeillä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Mutta me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa, teidän tähtenne veljet. Te Herran rakastetut, sen tähden, että Jumala alusta alkaen valitsi teidät pelastukseen, hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Siihen hän on myös kutsunut teidät meidän evankeliumimme kautta omistamaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden. Niin seisokaa siis, veljet, lujina ja pitäkää kiinni niistä opetuksista, joita olette oppineet joko meidän puheestamme tai kirjeestämme. Ensimmäiseksi haluaisin kiinnittää huomion tähän tekstin yhteen mainintaan. Jumala lähettää eksytyksen. Mä en tiedä toista sellaista eksytystä, joka olisi Jumalan lähettämä. Sielun vihollinen on kautta aikojen omia juoniaan punonnut ja harhaan opettanut ja ihmisiä yksilöinä ja seurakuntia. Ja aina ovat jotkut
menneet tähän lankaan ja eksyneet. Mutta nyt me olemme siinä ajassa. Jumala puhdistaa puimatannertaan. Hänen lähettämänsä eksytys on tullut. Ja Jeesushan varoitti tällaisista asioista hyvin voimakkaasti. Markuksen evankeliumin 13 jakeet 14 ja 5 siellä sanotaan tällainen ajatus, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Hän voimakkaasti varoittaa siitä eksytyksestä, jonka hän lähettää, kun hän tietää sen, että evankeliumi on raittiisti julistettu, on ollut Raamattu käytössä, kaikki on kunnossa, eksyä ei tarvitse, jos tottelee sitä, mitä Raamattu sanoo. Matteus 25:1-13 kerrotaan tyhmistä ja ymmärtäväisistä neitsyistä. Tämäkin on tapahtumassa meillä silmiimme edessä tämän Jumalan lähettämän eksytyksen kohdalla juuri. Tyhmää ja ymmärtäväistä neitsyyttä erotetaan toisistaan. Ja ihminen itse tekee valinnan. Ja tämän puheeni aikana haluan tuoda esille siitä niitä valintoja, mitä ihmiset ovat meidän seurakunnissamme tehneet. Ja se ratkaisee sen, kumpaan leiriin he oman valintansa tähden joutuvat tyhmien neitsyiden joukkoon tai ymmärtäväisten neitsyiden joukkoon, siihen joukkoon, joka odottaa ylkäänsä. Ymmärtäväiset neitsyt ovat niitä, jotka ylkäänsä odottavat. Ja vielä on tällainen ajatus, Matteus 24:24, jae, sanotaan vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja, tunnustekoja ja ihmeitä, jos mahdollista, valitutkin eksytetään. Tällaisista asioista Jeesus varoittaa lopun ajan seurakuntaa, kilvoittelevaa seurakuntaa, ja on niin uskomatonta, että me olemme juuri kaiken tämän keskuudessa, keskiössä aivan. Kaikki nämä asiat tapahtuvat yhtä aikaa meidän ympärillämme. Ja sen tähden monta kertaa olemme suurina kysymysmerkkeinä, mutta ei meidän tarvitse muuta kuin luottaa Jeesukseen. Kulkea hänen seurassaan ja katsoa, mitä Raamatussa sanotaan. Nyt emme voi enää, vaikka olisi minkälaisia oppiarvoja omistavia ihmisiä tai tuttuja julistajia meille, niin jos he julistavat sellaista, että se ei pidä yhtä Raamatun kanssa, niin se on laitettavaa sivuun. Henkilöön ei saada enää katsoa. Minunkin julistukseni, jos mä julistan ja julistan tässä tänä päivänä, niin katsokaa Raamatusta, julistinko oikein. Jos en julista oikein, jättäkää se sivuun. Kaikkien ihmisten ja julistajien, pappien ja saarnaajien, evankelistojen kohdalla tämä valinta on tehtävä ja tarkistettava, mitä Raamattu sanoo. Sillä nyt olemme joka tapauksessa sellaisen asian yhteydessä. Me otan muutamia jakeita tästä lukemastani Raamatun paikasta. Kun sanottiin, että eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Raamattu on sellainen kirja, se on ainoa totuus maan päällä. Ainoa totuus, johon me voimme luottaa. Me emme ymmärrä kaikkea tästä totuudesta, vaikka tänä päivänä tämän päivän kirjan oppineet lainausmerkeissä luulevat ymmärtävänsä kaiken tästä kirjasta, mutta eivät he ymmärrä. He luulevat vain ymmärtävänsä, sillä tämä ei olisi Jumalan sanaa, jos me pystyisimme vajalla ymmärryksellä ymmärtämään tämän sanan loppuun asti, mutta tärkeimmät asiat me ymmärrämme, kiitos Jumalalle. Ja siinä ei tarvita muuta kuin se, että on käyttökelpoisena, nöyränä Jumalan sana edessä, niin Jumala antaa yksinkertaiselle ymmärrystä ja se riittää meille opin, sanoisinko puhtauteen, puhdasta oppia meillä ei kellään täysin ole. Mutta sen, mitä me ymmärrämme ja joka riittää meille joka tapauksessa taivaaseen pääsyyn ja kaikkeen tässä ajassa elämiseen, niin sen me ymmärrämme, koska hän antaa yksinkertaiselle ymmärrystä. Ja koska ihmiskunta on ja nämä lopun ajan seurakunnat ja kirkkokunnat ovat langenneet ylpeyteen, ja meillä tulisi olla nimenomaan nöyrä sana ja tunto sanan edessä. Jumala katsoo sen puoleen, joka on nöyrä ja jolla on arka tunto hänen sanansa ääressä. Kaikki ilmiöt kertovat meidän ympärillämme siitä, on menetetty, suurin osa meidän Suomen kansastammekin on, ja seurakunnista herätysliikkeistä on menettänyt aran tunnon Jumalan sanan ääressä, ja sen tähden on kaos suuri. Ei uskota enää, mitä Raamattu sanoo.
Ja hän, Jumala lähettää väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Ihminen on siitä merkillinen rakenteeltaan, että ihminen pystyy uskomaan sen, mitä hän tahtoo uskoa. Kun hän antaa alun sille sivuväylälle, mihin sieluvihollinen häntä vetää ja houkuttaa, niin kyllä se sen jälkeen pitää huolen. Meidän täytyy valvoa sillä tavalla, että emme anna alkuakaan millekään sivuraiteelle valheopetuksille, vaan jatkamme niin kuin olemme ennenkin jatkaneet. Se on turvallinen tie. Tähän puuttui tällaiseen ajatukseen, loppui tämä Raamatun paikka, niin seisokaa siis veljet lujina ja pitäkää kiinni niistä opetuksista, joita olette oppineet joko meidän puheestamme tai kirjeistämme. Tämä ajatus, jos iskostuu meidän sydämeemme ja ajatus maailmaamme, niin me säilytämme suunnan kaikissa opin tuulissa, harhoissa ja eksityksissä. Nyt kun ajatellaan, kaikki meidän ympärillämme huutaa sitä, että Jeesus on tulossa. Hän tulee tuulissa ja pilvissä meitä hakemaan, tulee kuin varas yöllä, vaikka tätäkin vastaan taistellaan tänä päivänä, että sellaista ei olekaan Raamatussa. Mä olen kuullut ihan helluntaikirkon veljien sanovan suullisesti tällaisen, että sitä ei ole olemassakaan, että se oli väärä tulkinta aikoinaan. Ei uskota alkuukaan tällaista asiaa. Kuulkaa, helluntaiherätys, joka eli, mäkin olen saanut yli 40 vuotta olla mukana tässä liikkeessä ja jos yli 100 vuotta on jo herätysliikkeen ikä, nyt ennen kuin se on jakaantunut jo kahtia, niin sanotaan pyöreästi 80 vuotta armoitetut Jumalan palvelijat, voidellut sisaret ja veljet julistivat niin väkevää evankeliumia meidän keskellämme, että nyt viimeisten vuosien aikana ennen Jeesuksen tulemusta, nyt kun me hylkäisimme sen kaiken. Ei ole mitään syytä hyljätä eikä antaa periksi ollenkaan. Ja tuo 13 jakeen loppuosa sanoo, te Herran rakastetut sen tähden, että Jumala alusta alkaen valitsi teidät pelastukseen hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Se on äärettömän kova maininta, selvä maininta siitä, joka pitää meidät taivastiellä tai eksyttää meidät. Pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Totisesti väkevät sanat, varjelevat sanat kyllä myöskin. Hengen pyhityksessä. Mehän emme pyhitykseen pääsekään itse, ellei me aloita sillä tavalla taivastietä, että parannuksen kautta ensiksi tulemme uskoon uudesti syntymisen kautta. Siitä alkaa taivastie ja siitä vasta alkaa mahdollisuus pyhitykseen, uskossa ja totuuteen. Kun me pidämme Jumalan sanan totuutena, vaikka me kaikkia ymmärtäisi siitä, niin ja me haluamme ojentautua sen mukaan, että jokainen Jumalan sana on taattu ja hän on niiden kilpi, jotka häneen turvaavat. Tähän kun me lujittaudumme ja tartumme kiinni oikein väkevästi, niin ei mikään ajalliset tuulet ja opetukset meitä pysty heittämään tien sivuun. Sitten kun ajattelen kaikkea tätä, mitä tapahtuu siinä mielessä, että eksytykset vetävät meitä puoleensa. Mitä tapahtuu tänä päivänä entisten veljeemme julistamana tässä maassa? Minä en tunnusta enää niitä veljikseni tänä päivänä, jotka julistavat omaa oppiaan helluntaikirkon piirissä. He ovat entisiä veljiäni, entisiä työtovereitani. Niin pitkälle he ovat harhaan menneet ja eksyneet, että Raamattu sanoo tästä asiasta, että eksytystä karta varoitettuasi näistä asioista. Mä luulen, että helluntaikansan puolelta on tarpeeksi varoitettu, mutta varoituksista ei ole otettu vaaria ja nyt meidän täytyy kulkea omaa tiemme. Meidän täytyy pitää tiemme puhtaana ja kulkea eteenpäin, niin kuin Herran sana meitä opettaa ja neuvoo. Eräs vanhimmistoveljen kanssa, kun keskustelin, niin hän sanoi, että tänä päivänä ratkaisut on tehtävä tämän päivän tilanteen mukaan, ei sen mitä tulossa on. Tämä on äärettömän tuollainen salakavala harha-ajatus. Se on kyllä järkeenkäyvä ajatus määrätyllä tavalla, mutta se ei ole raamatullinen ajatus ollenkaan.
Voi meitä, jos me emme näe sitä, mitä tulossa on. Jo vanhan liiton puolella sanottiin Herran palvelijoista, kun he näkivät sen, mitä tulossa on, niin he kestivät. He näkivät näkymättömiä. Ja meidän täytyy uudessa liitossa, jossa Pyhä Henki vaikuttaa ja on seurakuntaa voitelemassa ja auttamassa, meidän tulee nähdä, mitä tuleva on ja mitä tapahtuu meidän ympärillämme myöskin. Tuollainen opetus, ja jos se tulee vanhemmistoveljen kautta niin sanotussa seurakunnassa, niin heikoilla ollaan kyllä tänä päivänä. Sitten on tuollainen asia, että kun ei seurakunta, tai sanon ihan suoraan tämän asian, ei helluntaikirkko opeta sitä, mitä Raamattu sanoo kaikilla alueilla. Kyllä heillä on pelastuksen tie tänä päivänä sama kuin meillä. He ovat säilyttäneet tämän seurakuntatotuuden ja kaiken tällaiset, vaikka heille seurakuntaa enää ole. He ovat lisänneet kirkkoseurakunnan, tuoneet esille. Ei sellaista olekaan. On Jumalan seurakunta, Kristuksen ruumis. Ei siihen voi mitään lisätä, eikä siitä voi mitään pois ottaa Raamatun mukaan. Ja nyt mitä heillä on sellaista, mistä Raamattu ei sano? Mä olen keskustellut joidenkin kanssa, niin he ihan vähän niin kuin, kun esimerkiksi on naisvanhemmistosta kysymys, niin he ovat vähän niin kuin eräskin veli, vähän niin kuin ivallisena kysyi minulta, kun mä sanoin, että yhden vaimon mies kelpaa ainoastaan vanhemmiston kautta aikojen, ja se on Raamatun sana tänä päivänä. Ei sinne sisaret voida laittaa, vaikka he ovat tasa-arvoisia, tehtävät ovat erilaiset Raamatun mukaan. Niin hän vähän ivallisena kysyi, missä Raamatussa sanotaan, että nainen ei kelpaa vanhemmistoon. Ja hän sanoi, että joku mä sanon, että ei sanallisesti Raamatusta sellaista löydä, mutta koko Raamatun opetus opettaa tämän asian. Mutta sanotaan sitten kyllä, että yhden vaimon mies kelpaa vanhemmistoon. Nyt he ottavat opetuksen siitä, että koska Raamattu ei sano sitä, niin sitä voidaan toteuttaa. Näinhän emme, jos me tälleen Raamattua lähdemme tulkitsemaan, niin me olemme aivan metsässä monissa muissakin asioissa. Meidän tulee pysyä siinä, mitä Raamattu sanoo, eikä siinä, mitä Raamattu ei sano. Jos me lähdemme tuolle linjalle, niin lapsikasteenkin voidaan olettaa, että siinä perheessä, jossa kastettiin, oli niin pieniä lapsia, että siinä olisi ollut lapsikaste. Se jää oletuksen taakse. Se jää sellaisen asian taakse, mitä Raamattu ei sano. Ihmettelen valtavasti, että sellaiset julistajat, joiden kanssa olen vuosikymmeniä sitten ollut samassa kokouksessa ja Raamattuja rukouspäivillä Raamattutunteja pitämässä, niin nyt julistavat tällaista opetusta. Pysykäämme siinä, mitä Raamattuun on kirjoitettu, niin me olemme turvallisella alueella totisesti. Sitten jotkut kysyvät tälläkin tavalla, kun mä määrätyistä asioista juttelin erään kanssa, niin hän sanoi, että tiedänkö mä, mitä alkuteksti siitä sanoo. Se on yhtä suuri harha mennä alkutekstistä ottamaan tukea sellaiselle asialle, mistä Raamattu ei sano. Ei alkutekstit kuulu tänä päivänä tähän Raamatun opin mukaan. Ne on aikoinaan otettu alkutekstistä, tämä 38 käännös, joka on edessä, niin siitä on käännetty Raamattu. Ja nyt ennen Jeesuksen tuloa juuri, kun me alkaisimme kääntää alkutekstistä uudelleen sellaisia kohtia, jotka sopivat meidän kuvioihimme. Ei ollenkaan. Alkuteksti on, tai puhuminen on tuollainen harha kerta kaikkiaan, joka vie meitä eksytykseen. Se työ on tehty ja sieltä on turha enää onkia. Mäkin sen verran tiedän alkutekstistä, että siellä on yksi sana, saatetaan seuloa, jopa parinkymmenen eri sanan joukosta on valittu joku määrätty sana määrättyyn tilanteeseen. Ja nyt ne on valittuna ties kuinka kauan sitten tähän Raamatun käännökseen. Ja nyt jos sieltä parinkymmenenkin sanan joukosta aletaan uutta sanaa sovittaa tänne, niin kyllä sekamelska tulee ja suuri, ja me turmelemme Raamatun kerta kaikkiaan jo Jumalan sanana ja kirjana, oppikirjana. Arkatunto on totisesti kadonnut kokonaan
tänä päivänä määrätyissä piireissä. Sitten tämä tasa-arvoasia on tuotu myöskin sillä tavalla, että seurakuntavirat on täysin sotkettu. Mä olen evankelista, mä en ole edes Raamatun opettaja, mutta kun olen yli 30 vuotta evankelistana ollut ja Raamattua jonkun verran lukenut, niin joutuu joskus opettamaankin. Mielellään niin opettajan paikalle astu, mutta joskus se on tehtävä aina tilanteen niin vaatiessa. Seurakuntavirat on sotkettu sillä, että nainen on tasa-arvoinen miehen kanssa. Se on sama eksyttävä henki, joka on politiikassa tänä päivänä ja eri viroissa. Ei ollenkaan, ystävät. Nainen on tasa-arvoinen varmasti Jumalan seurakunnassa. Mutta kun tämä ei ole arvokysymys ollenkaan. Tämä on tehtävä kysymys. Ja tehtävät on hyvin selvästi Raamattuun kirjoitettu. Minun ei tarvitse siitä edes sen enempää puhua ollenkaan. Kun nainen alkujaan luotiin jo miehen avuksi, se ei ole vanhentunut. Se sama asia on tullut Uuteen testamenttiin eri sanamuotojen mukana, ja sen tähden naisen paikka ei ole seurakunnan pääsaarnajana eikä vanhimmistossa. Evankelistana, lähetyssaarnajana voi julistaa seurakunnan keskellä vaikka millä tavalla, kun Jumala sisaren armoittaa, mutta ei koskaan seurakunnan johtavaksi saarnaajaksi eikä vanhemmistoon. Se on aivan selvä Raamatun sanoma. Mies on vaimon pää ja kaikkea tällaista on Raamattu täynnä. Mutta meidän veljillä on sitten kova paikka siinä ja arka paikka. Meidän tulee tämä vastuu on tullut meille suureksi tässä. Me emme saa missään tapauksessa sisaria sortaa. Ei. Mutta jokainen pysyy siinä tehtävässä, mistä Raamattu meille puhuu. Niin hyvin, hyvin käy. Kun on seurakuntaviroista kysymys, niin on eräs mielenkiintoinen pikku asia, joka on minulle koskee henkilökohtaisesti. Siinä mielessä, että en tiedä, kuinka olette 92 käännöksestä lukeneet seurakuntaviroista, se virkaluettelo, mikä on kaikissa raamatuissa. Sieltä on evankelista poistettu. Millä oikeudella tämä on tehty? Jos seurakunnasta poistetaan evankelistan virka, niin seurakunta loppuu jonain päivänä. Jokainen meistä on sielujen voittaja, mutta Jumala on evankelistalle antanut erikoiset valtuudet ja päätehtävän voittaa sieluja. Siellä on todistajia ja tällaisia laitettu sellaisilla sanakkoilla evankelistan tilalle. Seurakunnan virkojen joukkoon. Ja tämä on hälyttävä asia. Tuo koko kirja ei ole enää, me en kunnioita sitä raamattuna ollenkaan. Se on niin hirveä väännös, kun siellä on moni jumaluus ja kaikki. Antoi kullekin oman jumalansa. Tällaisia asioita, niin ei sitä voi raamattuna kunnioittaa, vaan se on kirja, jossa on raamatun ajatuksia ja lauseita. Korkeintaan sellainen, ja sanoisin tällaisen asian, että ol henkilö, olko hän kuinka oppinut saarnaaja tahansa tai meidän tuntemamme evankelista tai lähetyssaarnaaja tai entinen virkaveljemme, jos hän saarnaa 92 käännöksestä, hän on eksityksessä. Kukaan, joka raamattua tuntee ja toisille opettaa, ei voi käyttää tuota kirjaa, jos on puhtaat jauhot pussissa. 92 käännöstä. Jos ystävä käytät, sinäkin, joka et ole raamatun opettaja, luet siitä vain omaan tarpeeseesi, niin vaihda kirjaa. Jos haluat uuden kirjan, niin Raamattu kansalle käännöskin on, se on valtavan hyvin käännetty. Sitä voi suositella täysin. Ja näitä 38 käännöksiä on vielä aivan tarpeeksi käytössä, että voidaan näitä käyttää. Hyljätään tuo. Mä tiedän tästä asiasta jotain muutakin, mutta en sitä julkaise nyt täältä mikrofonien takaa kuitenkaan. Kilvoitteleva, valvova morsian, joka ylkäänsä odottaa, kulkee ulkopuolella maailman leirin. On aina kulkenut ja tulee kulkemaan loppuun asti, jos meidän pasunnan soiton kuulla, kun seurakunta nostetaan ylös.
Mutta se opetus, minkä piirissä on suurimmat kansanjoukot jo tänä päivänä, vapaasuunnissakin, ovat tämänkin jo hyljänneet. On seurakunnan nuorisotyön tekijöitä, joiden toinen virka on urheiluvalmentajan urheiluseurassa. Ja sitä pidetään kunnia-asiana. Se on saavutus muka heille, että näin on. Ja näin ei saa olla. Jumalan kansa ei puhtain jauhoin tällaista kuitenkaan pidä toteuttaa koskaan. Ja yleensä kaikki, heillä on sellainen, se on hyljätty se asia ja ajatus, että me olemme maailmassa, mutta me emme ole maailmasta. Tämä on Jumalan tarkoittama asia. Me menemme evankeliumin kanssa mihin tahansa. Mutta ei ole mitään syytä mennä maailmallisiin rientoihin ja urheilun, kilpaurheilun piiriin. Se on aivan pimeä ajatus Jumalan kansalle. Ja eräs kaikkein ehkä pahimpia asioita on se, kun uskova muusikko ja laulaja, maailman huippulaulaja tulee uskoon, uudesti syntyy ylhäältä. Hän ei lähde tuolta maailman estraadilta ulos. Ja monet palaavat myöhemmin sinne sitten, kun eivät tyydy siihen, mitä on elatus ja vaatteet, niin kuin Raamattu sanoo. Eräs meidän lahjakkaimpia mieslaulajia, joka kauan teki herätyksessämme valtavan hyvää työtä, tänä päivänä laulaa, ei nyt niin ole ajankohtainen, mutta on ilmoitettu Seinäjoen tangomarkkinoille laulamaan. Vihollinen vie meiltä porukkaa. Voi näitä yksilöitä, jotka näin tekevät. Ei samasta lähteestä kaiu koskaan evankeliumi ja samalla tanssin kautta kadotuksen saatella ihmisiä. Ei. Jos he siellä pitävät evankeliumiakin esissä, sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä. He eivät elä niin kuin Raamattu kirjoittaa. Jos he elämällään kumoavat sen, mitä Raamattu sanoo, miten tulee olla Jumalan seurakunnassa, niin he ovat enemmän häpeäksi siellä kuin apuna. Jos he jonkun ovat voittavinaan sieltä pelastukseen sisälle, niin se ei ole mitään todellista. Käännynnäisiä tekevät, jotka hetken aikaa kestävät, mutta sitten menevät ihan synnin lätäkköihin, missä ovat tulleetkin. Meidän täytyy parannuksen uudesti syntymisen kautta pysyä maailman leirin ulkopuolella. Sinne Jeesus meidät kutsuu. Sennähän on johdattanut vuosikymmenet seurakuntaansa ja myöskin opetus on ollut selvää ja kirkasta isillämme ja pidetään kaikista tästä kiinni, mitä kirjoitettu on. Sitten on vielä joitakin asioita. Olemme jo kokeneet omaisuutemme ryöstöä. Raamattu sanoo, että pitäkää ilona, kun teidän omaisuuttanne ryöstetään. No kyllä siinä liha kärsii varmasti ja hymy hyytyy jossain vaiheessa ennen kuin siitä se todellisuus. Mutta Raamattu ei tarkoita sitä, että meidän veljemme ryöstävät meidän omaisuutemme, niin kuin nyt on tapahtunut. Muutamista niin sanotuista seurakunnista on temppelit jo siirretty vihollisen leiriin, vaikka sitä kaikki tunnusta tällä tavalla. Maailma, jos vie meidän omaisuuttamme, evankeliumin tähden, jos meitä sakotetaan, jos meitä laitetaan linnaan evankeliumin tähden, niin se on luonnollinen asia. Se on aina tapahtunut ja loppuun asti tulee tapahtumaan. Se on eräs ansiomerkki meille, jos me joudumme taistelemaan evankeliumin tähden ja menettämään jotakin. Mutta nyt entiset uskon veljemme ovat tätä tehneet jo meille. Mutta Jumala sen tietää. Jumala tietää ja hän ymmärtää nämä asiat joka tapauksessa. Antikristillinen ekumeenia on eräs pahimpia, jos ei ole kaikkein pahin tässä eksityksessä, joka meidän ympärillämme vaikuttaa hyvin voimakkaasti. Mä olen aina samalla mielipiteellä ollut kuin tämä Leo Lehmuskin, että
Siellä, missä on uudesti syntyneitä uskovia, ulkopuolella leirin vaeltavia uskovia, he ovat minun veljeni ja sisariani ja me heidän kanssa aina teen yhteistyötä. Mutta se, joka puhuu ekumeniasta, joka tekee sitä, mitä meidän kansamme keskellä tänä päivänä hyvin voimakkaasti tapahtuu, niin kun on aivan jumalaton porukka, voi sanoa tällä tavalla. Ei ole kauan aikaa, viitsi nimiä mainita, mutta ei ole kauan aikaa siitä, kun oli sellainen iso porukka ja meidän entiset veljemme olivat siellä joukossa. Omaa palvelutehtävänsä tekemässä siellä pakanuuden pimeydessä jo. Tämä on aivan käsittämätöntä. Ja antikristillisestä ekumeniasta, joka on tänä päivänä nousemassa meidän kansamme keskellä hyvin voimakkaasti, sieltä tulevat meidän vainoajamme eräänä päivänä. Koska siitä porukasta muodostuu se ilmestyskirjan porttokirkko. Sitä kohti olemme myöskin voimakkaasti menossa. Seurakunta, joka kilvoittelee uskon jaloa kilvoitusta ja odottaa ylkäänsä tulevaksi, niin me emme joudu sen väärän profeetan kanssa niinkään askaroimaan. Me pääsemme pois ennen sen valtuuksia. Kaikki tämä puhuu siitä, että Jeesuksen tulo on äärettömän lähellä. Ja sen tähden meidän on valvottava myöskin näissä asioissa hyvin voimakkaasti. On vanhimmiston syrjäyttäminen. Se on vain tehty niin hienovaraisesti, että on mukaan vanhimmisto vielä. On kumileimasin vanhimmisto useimmassa kirkkoseurakunnassa. Siellä todellisuudessa hallitsee pappisvalta, joka sivuuttaa seurakunnan lähes täysin. Ja vanhimmistoon, jos he pääsevät valitsemaan, niin ovat valinneet. He valitsevat niin sanottuja joo-joo-miehiä. Meidän vanhempien uskossa olevien tähden he pitävät vielä vanhemmiston nimikkeen ja jonkunlaisen porukan kasassa, ettei se lauma, joka heidän temppeleissään on päivästä toiseen, kuukaudesta toiseen, etteivät he menettäisi niitä, koska sieltä aina löytyy uhraajia myöskin. He haluavat tällaisen lauman säilyttää temppeleissään. Tällaisia karuja totuuksia on meidän edessämme sen tähden, että Jeesuksen tulo on niin lähellä. Ja tässä ei ole ollenkaan parempaa odotettavissa. Koko ajan pimenee tällä alueella. Mutta tulee aika, jolloin he erottavat sen synagogasta, tulevat erottamaan jolloin, joka vielä totuudessa haluaa vaeltaa. Mutta sieltä tulee myöskin lähtemään isoja ryhmiä. Isoista seurakunnista. Päivä tulee, jolloin tämä ekumeeninen saasta menee seurakunnassa niin pitkälle, että vähänkin Herraa seuraava ja totuudessa kilvoitteleva niin sanottu tavallinen uskovainen penkistä tajuaa, että nyt tapahtuu jotakin sellaista, jota ei voi olla, ja he lähtevät ulos. Odotetaan tätä hetkeä ja otetaan heidät vastaan, kun he ovat tulossa. On monenlaisia asioita sellaisia, että sanovat, että ei pidä tarttua pikkuasioihin, eikä tällaisiin. Mutta kuule, me emme osaakaan tarpeeksi pieniin asioihin tarttua. Jumala ymmärtää meitä meidän heikkoudessamme, mutta jos me alamme tarkoituksella pikkuasioita laittaa sivuun, vaikka Raamattu sillä tavalla sanoo, niin huonosti meidän käy. Koska jos me annamme pikkusormen, niin kyllä sieluvihollinen vie koko käden. Varjellaan jo sitä alkua, ettei pääse alkuukaan meidän seurakunnissamme. Ja sitten on tämä eräs asia, joka hyvin voimakkaasti vaikuttaa. Kun kuuntelee niin sanottuja saarnoja, niin rakkautta, armoa, kaikenlaista mukavaa ja helppoa julistetaan hirveästi. Mutta synnistä ei varoiteta enää ollenkaan juuri. Se jää hyvin vähäiseksi. Jeesuksen nimi alkaa käydä päivä päivältä harvinaisemmiksi noissa piireissä.
Ja kuitenkin Jeesus nimessä on kaikki valta ja voima. Hän on kunnian kuningas. Hän on herrojen herra. Palvelkaamme häntä järkähtämättä. Pitäkäämme tuota valtavaa nimeä esillä kaikkialla, missä liikumme ja evankeliumia yleensä tarjolla pidetään. Ja tämä kun tapahtuu kaikissa piireissä, ekumenisissä piireissä. Jotkut on sellaisia seurakuntia meidän maassamme jo, että ihan vapaa suunnissa. He sanovat tällä tavalla, että tästä ei tule koskaan helluntai-kirkkoa. Mutta sitten, kun heidän kokouksissaan käy ja seuraa, niin huomaa tällaisen asian. Ei sitä tarvitse enää tullakaan helluntai-kirkkoa. Se on jo helluntai-kirkko. Tällaisia väliinputoajia, tai miksi niitä sanoisi, niitä on paljon jo meidän maassamme. Kaikki ohjelma, kaikki vierailevat puhujat kutsutaan sellaisista piireistä, jotka ovat jo täyttä totta näillä asioilla. Ja parannuksen saarna on jo pannaan julistettu noissa seurakunnissa. Joten totisesti meidän on oltava varovaiset ja katsottava, mitä tapahtuu ja missä tapahtuu, ja pysyä siellä, missä vielä kaikuu raitis evankeliumin sanoma. Ja nyt kun tulee ihmisiä uskoon, niin ei ole tahdolla enää paikkaa, mihin he liittyisivät seurakuntaan. Ei suden suuhun voi ketään lähettää. Jos julistus on sellaista kuin se on ja elämä yleensä. Nyt Raamattu kuitenkin puhuu tällä tavalla tällaisesta asiasta. Mä tuon nämä muistin virkistämiseksi esille. Että me unohtaisi tällaista totuutta, kun pidämme evankeliumia esille. Paavalin kirje roomalaisille, sen toisesta luvusta jae 5. Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartutat päällesi vihaa, vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen ajaksi. Ei koskaan puhuta enää määrätyissä piireissä tätä, ei varoiteta tästä asiasta ollenkaan. Sitten on Johanneksen evankeliumin 3. luku, ja sieltä otetaan 1 jae myöskin. 3. luku ja jae 36. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällensä. Aina pitää muistaa myöskin se, että kun puhutaan yleisesti, evankeliumia tarjotaan yleisesti ja parannusta Jeesuksen luoksi tulemme ja synneistä puhutaan. Kaikkihan me olemme tällaisia ja tule sellaisena kuin olet. Ei tarkenneta sitä asiaa koskaan. Ei sitä aina tarvitse tuoda esille, mutta joskus olisi totuus julistettava, että Jumalan viha lepää niiden päällä, jotka eivät ole elämänsä hänelle antaneet. Jeesus tuli pelastamaan. Ei tuomitsemaan, näin Raamattu sanoi Jeesus omilla sanoilla, mutta sitten jatkaa, mutta minun sanani on tuomitseva. Toisin sanoen ne, jotka tulevat Jeesuksen luokse, saavat syntinsä anteeksi, pääsevät sen taivaalliseen agapeen rakkauden piiriin, Jumalan rakkauden piiriin ja rakkaus lepää heidän päällänsä, Jumala henki. Mutta jotka torjuvat pelastuksen jatkuvasti, niin tämä sanan tuomio lepää heidän päällänsä. Ja siinä on Jumalan viha. Ilmenee, että jos he eivät elämänsä aikana ota pelastusta vastaan, niin tämä sana tuomitsee heidät. Kyllä tämä toinenkin puoli tulee julistaa, että me olisi sellaisia pehmojulistajia. Me olemme muutenkin niin pehmouskovaisia, että minua hirvittää ihan kuin itseäni ajattelen. Jumala on armosta rikas, että hän on meitäkin suvaillut. Meillä on ollut äärettömän paljon sellaista hyvää opetusta ja olemme saaneet paljon omistaa näitä valtuuksia, armolahjoja ja kaikkea. Mutta mitä meillä ei ole? Me olemme kasvaneet sellaisessa hengellisessä kentässä. Minäkin vaikka olen yli 40 vuotta uskossa ollut, niin nyt tajuan, että minua ei ole koskaan vainottu. Ei ole koskaan oikeastaan pahasti puhuttu. Ei maailmakaan ole koskaan oikein mitään tavalla kantaa ottanut.
Minkälaisia uskovia me olemme? Voi meitä, jos maailma meitä kiittää. Ja miten monta kertaa kuullaan sitä, kun on niin mukavia uskovia. On niin hyviä julistajia. Voi turvallisesti mennä niiden kokoukseen milloin tahansa ja mihin vaan. Kuulkaa, voi meitä, jos näin on. Kyllä aina, kun totuudessa pysytään ja työtä tehdään, niin enemmän tai vähemmän me olemme väärin ymmärrettyjä vähintään. Tai sitten vainottuja jollain tavalla, väärin ymmärrettyjä. Mutta sen ymmärtää ainoastaan tällä tavalla ja sillä tavalla, että minäkin olen ollut uskossa sellainen kuin olen ollut. Ei vuosikymmeniin vainoa, on ulkonainen vapaus, on ulkonainen hyvinvointi. Leipää ei ole koskaan puuttunut, kun ihan nuorena minulta puuttui, 10-vuotiaana ei ollut leipää aina. Mutta sen jälkeen on ollut yltäkylläiset ruokapöydät. On ollut seurakunnat, jotka ovat olleet kansan suosiossa. 80-luvulla vielä yritettiin ylittää uutiskynnystä. Tarkoituksella ylittää uutiskynnystä. Tämä oli vakava virhe, vaikka siinä evankeliumia yritettiin julistaa ja pitää tarjolla elämän sanaa. Meidän ei koskaan tarvitse tuollaisia tavoitella. Jumala pitää meidän mainoksistamme huolen, jos me palvelemme häntä pyyteettömästi. Se puskaradio on kaikkein paras mainos meille, meidän palvelutehtävissämme. Miten monta julistajaa, käyttökuntoista evankelista on tien sivussa tänä päivänä sen tähden, että nimi loisti liian suurella mainoksissa liian monta kertaa. Ja kansanjoukot alkoivat häntä palvoa määrätyssä mielessä. Ja eivät ole enää itsekään uskon tiellä nämä julistajat. Herra pitää meidän työstämme huolen mainostuksesta ja rukoushuoneemme täyttyvät, jos me kuolemme itsellemme. Meidän tulee kuolla itsellemme, kantaa päivän hellettä ja kuormaa. Mä muistan Katri Kulmanin kirjasta lukeneeni sellaisen asian, kun hän mainitsee, että ennen kuin hän astui yleisön eteen, hän kuoli 1000 kuolemaa. Käytti tällaista sanaa. Ensimmäisiä kertoja lukiessani ymmärtänyt, mistä on kysymys. Miten se voi olla mahdollista? Mitä hän sillä tarkoitti? Mutta kuule, kyllä sen oppii ymmärtämään, kun pikkuisen saa sitä kokea sinne päin itse. Se on niin kuoleman paikka, että tänä aamuna jonkun kanssa keskustelin näistä asioista, niin tuli tällainen asia esille, että tämä on sellainen virka, tämä evankeliumin julistajan virka, jos päästäksemme sille alueelle, että Jumala vahvistaa sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Se on sellainen, että tässä ei koskaan kehitytä yhtään. Raamatun ymmärrys lisääntyy, tieto lisääntyy, kun vilpittömästi luemme ja opiskelemme Jumalan sanaa ja kaikkea tällaista. Esiintymisvarmuus kasvaa, kun laitetaan nahka tarpeeksi monta kertaa parkkitiinoon. Kaikki nämä kehittyvät, kasvavat ja voimistuvat meissä, mutta me olemme aivan alkutekijöissämme silti. Joka kerran tänne mikrofonin taa kävellessämme julistaja, joka on Herran käytössä enemmän kuin minä olen, niin hän tulee alkutekijöissä tänne. Sen suuren tietomäärän vuosikymmenten kokemusten jälkeen, vaikka Jumala olisi kuinka käyttänyt, hän joutuu tänne kävelemään sydän vapisten. No monta kertaa käy kyllä sillä tavalla, niin kuin Katrin Kulmanille kävi. Hän taisteli nämä taistelut ennen kuin astui yleisön eteen. Ja se oli sitä kuolemaa. Hän joutui sydämessään ja sai armon todistaa Jumala edessä, Jumalalle uudelleen ja uudelleen. Herra, minä en voi mitään tehdä tämän tietomääräni, kokemukseni kanssa, jos et sinä auta. Ja jos Jumala ei auta, jos Pyhä Henki ei ole julistajan mukana, kaikki on turhaa. Raamattu sanoo, että me emme voi mitään tehdä, ellei hän ole mukana. Tätä ei ole meidän maamme julistajista, onko kukaan oppinut ollenkaan. Ehkä pikkusen joku jo on oppinut, mutta ei monikaan edes ymmärrä sitä asiaa.
Lähdetään turvallisin mielin, on pitkä kokemus, se tietää, mistä julistaa ja kaikki on valmista. Mutta Herran henki, se todellinen voitelu ei tulekaan. Ja voi, miten me tarvitsisimme sitä. Tämä teltta olisi aivan liian pieni, jos me olisi todellisessa voitelussa Jumalan sanaa julistamassa niiden armoitusten kanssa, mitä Jumala voi antaa ja mitä hän haluaa antaa palvelijoilleen. Tämä on meidän tavoitteemme tulevaisuutta ajatellen. Tällä me voitamme kaiken, mitä on maailmassa. Kaikki, mikä hyökkää meidän kimppuumme ajallisesti tai hengellisesti tai uskonnollisesti, ne väistyvät, kun me saamme sen alkuperäisen tuoreuden, voitelun ja valtuudet, mitä Raamatusta, Jumalan sanasta löytyy. Mutta se on äärettömän suuren kuoleman takana. Mutta Jumala voi sen meille joka tapauksessa saada aikaan, ja että pääsemme siihen ja voimme olla käyttökelpoiset Jumala edessä totisesti. Valvotaan, kilvoitellaan, rukoillaan, ollaan valmiit kuolemaan omalta osaltamme, niin Jumala käyttää meitä jokaista. Ehkä Jumala ei tänä päivänä nosta sellaisia suuria Jumalan miehiä ja naisia, niin kuin ennen on nostanut. Onko se aika ohi? Näemme sen, mutta me voimme Uuden liiton hengen mukaan itse kukin olla omalla paikallamme siinä voitelussa, niillä valtuuksilla ja itsellemme kuolleina, mistä Raamattu puhuu. Ja silloin meillä on voittava evankeliumi jo. Silloin puskaradio kertoo uutisia, niitä uutisia, joita todellinen ihmissydän kaipaa ja odottaa tänäkin päivänä. Ei ne ole vanhanaikaiseksi jääneet nämä. Jos me haluamme uudistua, niin meidän täytyy alkuperäisyys löytää. Ensin rakkaus ja alkuperäisyys, mennä sinne Golgatalta aloittaa uudelleen, lähteä tielle vaeltamaan. Sieltä se löytyy. Todellinen uudistuminen seurakunnassa ja yksilöuskovan elämässä ja palvelutehtävässä. Aamen.